Joo. No niin. Nyt sitten ollaan täällä mun äidin luona nyt täällä sitten täällä Juupajolla taas tosiaan. Nyt tulin tänne tänään. Tänään tulin tänne sitten. Viikon täällä ajattelin olla sitten, eli mä nyt täällä yläkerrassa täällä. Mun äidin läppäri webbikamera laittelin kuvailun tänne. Testin sitten. Eli ajattelin testata tämmöstä Rainbow pyöre makeissekoitus tämmöstä. Tämmöstä näin. Eli tuolta Prismasta ostettu. Eli Prismassa on noissa tommosissa S-kaupoissa myydään näitä Rainbow-tuotteita, niin kuin nämä kaikki tietää. Sieltä tosiaan ostin tämän sieltä Prismasta. Joo. Mulla oli tätä pitänyt ostaa monet kerrat, mutta en ole muistanut ostaa. Nyt sitten ajattelin ostaa tätä. Tää on ilmeisesti jotain uutta, tai tätä nyt jonkin aikaa ollut jo Prismassa noissa S-kaupoissa, mutta testataan nyt sitten. Aukastaan tästä tää. Onks tää nyt aukee? No niin. Täältä joku karkki otetaan. Täältä on vaikka kaksi karkkia. Mikähän me nyt otettais? Tää on vaikka tämmönen vadelmakarkki tai mikä tää nyt on. Tämmönen. Sitten vaikka tämmönen. Jos sitten ottais toiseksi karkiksi vaikka. Tehtetään vaikka kaksi, kun tässähän on useampia näitä karkkia tässä näin. Niin. Tää on nyt kaksi tästä vaikka. Kaksi testiin. Tää on vaikka tämmönen salmiakkikala tämmönen. Joo. Siitä testataan vaikka tää ensimmäiseksi. Joo. Joo, no. Tässä on vähän semmonen vadelmainen maku tässä. Vadelmainen maku oli tässä. Tää ihan hyvä on. Semmonen aika. Tässä oli aika semmonen mieto vanilja. Ei kun vanilja, kun siis. Tää ihmettävä tää sekoili. Siis tässä oli aika semmonen mieto vadelma, kun tässä nyt ei niin paljon maistunut. Sellainen kuin vähän sellainen kuin miedosti, että. Ei mikään kauhean semmonen voimakas vadelman maku. Kyllä tää nyt ihan menettelee. Mä annan nyt vaikka joku 4/5 ehkä. Tolle vadelmakarkille tai just toi vadelma oli. Semmonen aika mieto vadelman maku. Ihan ok karkki. 4/5. Sitten tää salmiakkikala tai mikä nyt onkaan. Tää nyt oikeastaan. Tämä on oikeastaan vähän parempi. Parempi tää. Tää ei oikeastaan vähän parempi tää salmiakin. Tässä on semmonen. Onko semmonen voimakas salmiakin maku. Tää on aika hyvä itse asiassa. Tää on jo vähän parempaa. Tää on aika miedon makusta toi äskenen, mutta tää on jo vähän parempaa. Tällä voisi ainakin 5/5 antaa tälle salmiakin kalalle. Otetaan vaikka vielä toinen. Otetaan vielä yksi tästä vaikka vielä testiin, kun ne on näin hyviä. Niin. Näin hyviä. Otetaan vaikka tämmönen. Joku tää joku. Oho. Joku mandariini tai joku semmonen. Save tämmönen. Oli 5/5 tolle äskeiselle. Tää on vähän semmonen niinku sitruunamakunen. Tää on näin sitruunamakunen. Joo. Tässäkin on aika semmonen. Nämä on näkö näitä tämmöiset hedelmäkarkit. Nämä on aika tämmöisiä vähän miedomman maku. Ja tässäkin on aika semmonen mieto sitruunan maku. Annetaan tällekin joku 4/5. Joo. Mut semmonen. Mä nyt viittin näitä muita tehty. Tässä on niin paljon näitä. Tässä menis koko
video tähän kaikkien testaamiseen, mutta ihan hyviä karkkeja tässä on nämä, mitä mä tässä nyt testasin, että kyllä tätä kannattaa ostaa. Ihan hyvä karkkipussi on. Voitetaan toistakin ostaa tätä. Toistakin ostaa, kun Prismassa käy. Voisi nyt tälle vaikka kokonaisarvioksi antaa vaikka... Annetaan se 5/5 nyt ihan kokonaisarvioksi. Kokonaisarvioksi 5/5. Semmonen testi. Ihan hyviä. Joo. Täytyy nyt sitten katsoa, jos tässä kuvailisi vaikka huomenna jotain video täällä sitten, niin... Mähän olen aikaisemminkin kuvannut näitä kissoja täällä, jos olette katsoneet vanhoja videoita, niin mähän olen täällä kuvannut niin täällä yläkerrassa täällä näitä kissojakin esimerkiksi, mutta täytyy varmaan, kyllä varmaan nyt tälläkin kertaa kuvailen tässä jossain vaiheessa. En tiedä, tuleeko huomenna jotain videoa. Täytyy nyt katsoa. Mutta näihin karkkimaisiin tunnelmiin. Täältä tähän.